Terve taas, ystäväiset. Rauski tässä. Hei, jatketaan Last of Us-pelailua taas. Mulla kävi tossa sellainen hassu juttu, että mä unohdin laittaa pelinauhoituksen päälle, niin mun piti ottaa sit vähän uudestaan. Olsson mä huomasin, että mä kadotin Ellien tässä nyt jossain alussa. Vaan siis olikin, ei mitään. Mut tosiaan, Ellien kanssa ollaan nyt menossa bandiittien läpi. Bandiittien läpi sellaista siltaa kohti. Ja jos totta puhutaan, niin mä tykkään paljon enemmän niistä infektereistä. Nää ampuu takaisin. Se sattuu. Turro. Ei ne mona. Varsinkaan sinä et näe. Nyt nopea. Se oli vähän liian lähellä. Ai kato, mä sain patronoitakin. Thank you. That's always nice. Tuolla ei ollut mitään. Mä koitan mennä tän mahdollisimman hiljaa. Nimenomaan sen takia, että mä kuolen ja menetän, tai siis, että mä menetän taas ihan helvetisti tavaraa. Mitä enemmän menee nyt tavaraa, niin sitä vaikeammaksi toi loppupäivä tietenkin tulee olemaan. Tai kyllä tää tulee ihan salaja joku sellainen, että mun täytyy oikeastaan ammuskella. Koitetaan mennä tää hyvinkin sneaky-sneakysti. Kuten Solid Snake konsonaan. Tulikin mieleen, mä voisin tsekata vähän pillereitä. Yks mikä olisi aika kova varimaan toi listen. Turpa kiinni. Listen mode distance. Otetaan sen saman tien. Vähän kuuntelupillereitä. Mihin nämä ihmiset nyt haluaa liikkua? Ei mihinkään. Hyvä. Pysykää paikallanne. Tuolla on yksi. No mä hoitan tän jätkän täältä. Se on jostain syystä selkäpäin tonne nurkkaan. Se on laitettu nurkkaan häpeämään. Näin kästi kauniisti siihen, niin... Oh my god. Oh my god! Terveisin Eli. He's empty. Tätä ei ole varmaan käytetty ikinä. Likainen suihku. Kata pullokin löytyy. No niin, hyvä kun... Tappajapulso tulee pullokädessä joka paikka. Miksi toi on ihan action ready taas tonne? Tää kaveri. Mitä se pelkää? Tänne mua se varmaan pelkää. Niin mäkin pelkäisin. Jos mä oisin sä, mä pelkäisin mua. Thank you. Katsotaan varmaan craftaa jotain. Katsotaan, mulla on aika paljon explosive ja sugar. Hurry, Joel. Tehdään yksi smith bin. Hurry, Joel, hurry, hurry. Mihinkään oo kiire? Ei se kahvi. Tuijottamalla tipu. Tipu, tipu. Chirp, chirp. Otti kyllä aika stationäristä tää. Kaikki vaan tuijottaa ihan tyhjästi jotain niinku piirungin laadittua tai kulmaa tai jotain tällaista. Helppo eliminoida. Tää kirailee koko ajan toi muksu. Lopeta!
Miksi kaappiin pääsee? Oh, cruel world! Väistä. What was that? Fuck! Nyt se näkee ton ruumiin. Mä potkin noit vitun teen. Hei, mä potkin noit vitun vesitankkiin koko ajan. Kaks kertaa. Tok, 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 tok. Hi, my name is Joel. I kick things. Aha. Uh-oh. Nyt tulee enemmän taas. This isn't good. This is not good. This is definitely not good. Tossakin on yksi. Eli se ei oo kovin hyvä paikka olla. Itse asiassa se ei oo kytääkään. The heatning. Oi, mun eeppinen piilo pelasti mut. The one place you didn't. Oi, kaappi pelasti mut taas. Yes. Kaappi on paras. Siis ei niinku. Kaappi on superior huonekalu oikeesti. Niin parempi kuin muut huonekalut. I will eliminate them with my bare hands. Karhukädet tulee. En se ollut minä. Liiku. En mulla ole tiiliskiveä enää. Mihin mä sen käytin? Ei hätä. Mä saan sen kiinni. Fuck se kääntys. Onneen mä katoin seinän läpi mun kuulollani. Mä olisin oikeesti voinut äsken olla ihan kuseis. Fuck! Vittu! Tuu tänne. I'm right here. I have shown myself! Paljastin itseni. Mutta tällä kertaa poliisit eivät voi sanoa mitään. Fuck. Nyt Eli, älä. Se on hirveen kuulosta, kun sä kiroilet, en mä tykkää yhtään. Hurry, Joel. En mä. Joo. Ei mun mikään kiire. Täällä on jossain vielä se yksi kaveri. Also, mä haluun seikkailla. Seikkailuun! Mä kaipaan. Niin taas uudelleen. Miten mä en nähnyt tota? Miten mä en näe sitä? En mä näe sitä, koska se on paikallaan. Really? Tuo on vähän. No sit ollaan John Rambo. Toi. Se on ilmeisesti yksin siellä. I'm pretty confident, että se on yksin siellä. Eli nyt se seisoo paikallaan. Jos ne seisoo paikallaan, niin eks mä enää kuule niitä. Mut ei, siis ei tässä mitään järkeä, koska mä aikaisemminkin kuulin nää. Shit don't make sense. And that TV is not even plugged in. Plugged in. Kato täälläkin jotain. Ei ookaan. Se oli jekku. It was empty. Se oli hauska, kun joka kerta kun mä kävelen ton Ellien ohi, kun se on jotain seinää vasten, niin sit tää Joel antaa sille tollasen ovelan halin. Ei se väärin oo.
Ei se väärin oo. Niin kauan kuin poliisi ei saa kuulla. Surprise! Se oli viimeinen, koska mä Emily, tää jätkä Emilin nimin, niin noin sen tollaan. Kai. Mun mielestä aina kun se tekee tollain, niin... Eli siellä alueella on muita tai sillä, niin sit se on viimeinen sillä alueella. Eikä me mennä... Okei, musta tuntuu, että tää on nyt oikea reitti. Mä tuhlaan teidän aikaa sen verran. Et mä käyn tota... Se ei oo mikään. Mä käyn vielä tuolla ulkona, mistä se yksi kaveri nimittäin tuli. Tossakin on jotain. Senkö olisin missannut? En olisi saanut suklaapatukaa. Eli tota, mä luotan siihen, että täällä on jotain, mikä on arvokasta. I got my lucky bottle with me. Kato. Explosive. Ja... No mä ainakin löysin jotain. Anteeks. Onks tää paikka jo... Tää on jo vähän niinku... Looted out. Häh? Jesus, mikä helvetti se oli. Hirveä saakin kilinen ja kolina, kun tää kaveri taas liikkuu. Did I find a secret? Mutters. Mutters is very nice. Mutterit ovat toisteksi parhaat. Pillerit on paremmat. Brick. Liina. Tai sokeria, jompikumpi. Hetkinen! Kumpi näistä on nyt oikea suunta? Oh shit. Oh, creepy. Oh shit. Mä en tykkää tosta. Mennään lähemmäs kattoon, teidän mieleksi. You are beautiful. I am beautiful, no matter what they say. Words can't bring me down. Tuu Ellie pois sieltä. Guess they took the easy way out, huh? Oh, it ain't easy. For many, it was better than letting a clicker or a hunter do it for them. Trust me, it ain't easy. Mä juttelen sen kanssa siinä samassa huoneessa, missä niitä vitun... Missä niitä bändiitte jo. Mut toi tota, joo, mä käyn nyt siellä toisessa suunnassa sitten, eli... I don't know what the hell's going on. Mä oletan, että toi on nyt sit se oikea suunta. Mut täältäkin pääsee yläkertaan! Are you serious, clicker? Shit, clicker! Mitäs täällä on teroja? Kutsutaan niitä teroiksi. Ne on bändiittei. Homoi. Tota, hunterei tai sit teroi. Tero on lyhenne for terrorist. Koska ne terrorisoi. Mutta siis mä en nyt oikein ymmärrä. Vie ne samaan paikkaan sitten. Kyllä ne taitaa itseasiassa vielä... Mitä? Fuck. That's right. Leap. Moi Elli. Kiva, että pääsit messiin. Tuota. Tää on taas umpikuja. No, tehdään sillä tavalla, että mä en nyt enää jaksa takaisin juosta, niin mennään tästä. Vaikka tää nyt näyttää vähän vaikeammalta reitiltä, koska... Koska tota tää kulma on vähän tällainen. Mun täytyy odottaa, että toi tulee takaisin, koska se liikkuu nyt sellatti vähän hektisesti. Se kattelee koko ajan ympäriinsä, mä en välttämättä pääse sniikkaamassa selkään. Joten hoidetaan tää tällä tavalla.
Yllätetään se kulman takaa. Jatketaan matka. Saanko patruunat? En saa. Hetkinen. Katsotaan, että se ruumis hävisi. Mä kuristin sen pois tästä maailmasta. Mä luotan erittäin paljon nyt siihen, että nää vie samaan paikkaan nää niinku kaksi reittiä. Koska jos se ei vie, niin sit mua ärsyttää. Kyllä ne vie samaan paikkaan. Kyllä ne vie samaan paikkaan. Tonne ei päässyt sinun lukko. Kyllä ne vie samaan paikkaan. Ei tää peli niin perseestä on. Tai siis niinku... Silleen perseestä, että se... tekis kaksi eri reittiä. Jotka näyttäis molemmat sellaisilta, että ne on oikeat reitit. Ei siinä mitään järkeä. Toi mä en tykkää tosta suunnasta, mihin sen... Fuck! Se löytää sen ruumiin nyt. Vittu. Mistä sä tiedät, että mä se on täällä? Kuten isäni aina sanoi, mitä pidemmälle pääsee hiljaa, niin sen parempi. Nothing. You see anything? Same. Let's keep looking. You find anything yet? Come on! You dead asshole! Ei! Mitä siinä tapahtui taas? Ei, mä en ymmärrä taas mitä tässä tapahtuu. Mä en taju tätä pelin välillä. Mä en ihan oikeesti taju mitä äskenkin tapahtuu. Osuiks mä siihen sillä vittu pullolla vahingossa? Mun piti heittää sinne niinku distractioni. Ihan sama, ei se... Nää on näit pari sellaista juttu, kun mä en oo yhtään hereillä, niin tapahtuu semmosia ihmefiboja, mut tää nyt on korjattavissa vielä. Plus mä eliminoin ne paljon nopeammin. Niin tää varmaan vie. Hetkinen, mikä tää on? Tää on ihan samanlainen huone kuin se, missä mä aikaisemmin oli. I recognize the corner in which I cowered in. Missä? Pelkäsin. Kiitos. Tojat käy nyt paikallaan. Tuota. Saisinko jostain tiiliskiven tai pullon on tai toi noin niin jonkun sellaisen millä voisin ehkä distractata tätä yhtä heboa. Osaatko sä ampua toisella? Wow, sä oot kyllä supermies. Hey man, you hear that? Kuka muu täällä vielä on? Mistä toi tuli? Mä ymmärrän, näitä ihmisiä vaan oikeesti spannaa jostain. Täytyy varmaan kysyä äidiltä ja isältä, että mistä ihmisiä tulee. Kato, kiitos. Mistä näitä ihmisiä tulee? Kiitos. Tiiliskivi, kiitos. Hetkinen. Mä oon ihan sekasi. Pullo on parempi, otetaan pullo. Mä oon ihan sekasin! Ilmeisesti tässä pelissä on kokonaisuudessa on sellainen mahdollisuus, että mut sä voit sneakata niitten ohi. En mä haloo, mä haluun tappaa. Nähdä kun ihmiset kärsii. Öly, väistä. Kyllä Ellienkin täytyy vähän verta nähdä. Se rupeaa olemaan siinä iässä jo, että veri tulee olemaan sen joka kuukautinen juttu. No.
mennään pois. Pois. Missä on pois? Kuinka pois? What? Tänne! You got it. Okei. Näyttäisi olevan selvää, selvä reitti. Ish. Aha, minä yläkertaa vai? Mitä? Hey, it looks like there's a ladder inside this elevator. Hold up, let me try to open it. Let me try to open it. Joo, mä näin, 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 kiitos. Kohta tulee action kohta ihan vaan. Se antaa mun niin paljon krääsää, et. Smoke. Parannetaan sitä vähän istumaa asentoa. All right, you coming? Let's see where this goes. Tää onkin aika turvallista. Just in case. That looks like a way through. Mä en olisi välttämättä kyllä tehnyt noin koko paskaräjähtää. It's gonna be a tight fit, but... Maanpohjaa. Come on. Okay. Maanpohjaa, kun siis... Siis tää on just niinku... Mä en siis oikeesti... Mä en tämmösen sissikuulus hirveästi kun rupes... HYPPIMÄÄÄÄÄÄÄÄ! Niin... Toi tota... Okei. Okay. Find me something to climb on. Here we go. There we go. Ahdistavaa. Hyvin, hyvin ahdistavaa. Mitään pahaa ei ikinä tapahdu. Joel! I'm alright! Entäs toinen hisse? Are you okay? No! Oh gee, I'm sorry. Onks toi vesi? Ei. Joo, niin. Piti just sanoa, et... Mitään pahaa ei ikinä tapahdu elevaattoreissa. Hississä. Ei mitä. Ota se. Otiks sä? Otit. Ei vittu, hukuu tänne! Oh. Tässä ei pääse. Se vaan pulppaa tolleen. Okei, nyt. Fuck! Kauhukohta. Dislike. I wanna swap. Miksi et sä swappaa? Ei! Swappaa siinä. Kiitos. I'm gonna go with the shotgun. Joo. Tää oikee reitti, ei mennä tänne. Mä voin edes kuunnella täällä. Koska mä en osaa mennä kyykkyyn vittu vedessä, saatana. Pistät korvan vaan siihen veteen, niin se kuulet kaiken. Eikö se silleen toimii? Oh man, I gotta get out of here. Eikö täällä oikeesti oo mitään tässä huoneessa? Oli tää jotain. 1/4 saksea taas. Saksea. Ei taida olla sana. A quarter of a scissor. Of a scissor. Alright, mennään tänne.
Okei, mä en tykkää. I don't like water! Vielä kerran. Fuck. Fuck! Go faster! Älä tartu mun jalkaan. Mitä? Mitä? Miksi? Mua? En mä pääse takas sinne enää. Are you serious? Fuck! Toivotaan! Arvon naiset ja herrat, hyvät katselijat. Tehdään sillä tavalla, että pätkästään tähän hetkeksi ja... jatketaan ensi kerralla. Muistakaa subscribe-roida, jos haluatte nähdä lisää. Jatketaan ensi kerralla. Oh god, I hear sounds.